Hitsaus on edelleen yleisin terästen liitosmenetelmä. Hitsattaessa lujia teräksiä tai runsaasti seostettuja teräksiä on hitsauksen tuomaan lämpömäärään kiinnitettävä huomiota. Väärillä hitsausarvoilla voidaan menettää perusaineen lujuusominaisuuksia tai korrosion kestävyyttä. Yleisesti ottaen, mitä lujempaa teräs on tai mitä runsaammin se on seostettu, sitä tärkeämpää on, että hitsauksen lämmöntuonti on sallittujen minimi- ja maksimiarvojen sisällä. Annettuja hitsausohjeita eli vepsiä on syytä noudattaa. Otetaan esimerkki. Hitsataan pienaliitos Optim Raex 960. Valmistajan suositukset on, että lämmöntuonti on rajoissa 0,5–1,1 kilojoulea per millimetri. Lämmöntuonti lasketaan näin. Eli siihen vaikuttaa käytetty hitsausvirta eli voltit ja ampeerit. Yleensä tämmöiset liitokset hitsataan kuumakaarella. Käytän esimerkkinä semmoisia arvoja. Eli 280 ampeeria kertaa 30 volttia. Hitsausnopeus 250 millimetriä minuutissa. Suhdelukuja, koska käytetään minuuttia, 60 tänne ja millimetriä 1000 tänne. Hitsattaessa makilla osa lämpimästä menee ilmaan, eli suhdelukuna 0,8. No niin, tästä laskutoimituksena saadaan 1,6 kilojoulea per millimetri. Ja kun valmistajan maksimisuositus oli 1,1, huomataan, että kyseistä ei voida hitsata kuumakaarella. Otetaan esimerkki lyhytkaarella. Eli hitsausvirta 150 ampeeria, voltteja 22, suhdeluvut on samat, hitsausnopeus sama. Ja saadaan vastaukseksi 0,6 kilojoulea, joka on huomattavasti vähemmän, mutta sallituissa rajoissa. Tästä voidaan päätellä, että hitsattaessa liian suurilla arvoilla menetetään teräksen korrosion kestävyyttä ja lujuusominaisuuksia. Annettuja hitsausohjeita on syytä noudattaa.